The next day. Lähdettiin tässä vielä pienelle aamuhaikille ennen vesisateita. Tarkoitus olisi mennä tonne joku ylös ja toivon mukaan päästään ennen sateita vielä alas. Se on pikku aamuaktiviteetit. Näyttää seuraa pari päivää sitten vesisadetta, niin pakko keksiä jotain muuta vähän vaarallista vuorilla. Mutta aika hauska me oltiin muutama päivä sitten, huiputettiin vuori tuolla. Se oli se, missä me kiivettiin se pitkä Via Ferrata seinä ylös. Niin se on tosiaan tuolla. Täältä kautta sinne ei pääse, että on silleen hauska, että täällä näkee vieressä vuoria, jota on aikaisemmin huiputtanut. Toson kanssa, en muista nimeä mikä toi vuori oli, mutta toin kanssa näyttää hyvin vaaralliselta vielä, kun se on niin korkea, että siellä on lunta ja jäätä. Se on kans yli 3 tonnin vuori. Mut joo, jatketaan. Tuolla olisi Punta Sorapiksen huippu. Siellä takana on Antella, Dolomiittien kuningas. Punta Sorapikselle, jos päästäis loppuviikosta, niin olisi aika siistiä. Ois. Ois unelma. Ois. Winter is coming. Tunta. Lapsi on terve, kun se leikkii. Se on kyllä ihan totta. Ihan paskassa kengä, kun tultiin raparinnettä. Joo, täällä on vähän lunta. Sen verran korkealla. Mitäs tää oli nyt korkeus? 2600. Ei ihan niin korkea, 2500 about. 2500. Käydään vielä tuo huipulla. Tää on jännä, kun täällä on joku tommonen hökkeli rakennettu huipulla. Ai voi. Ei oo noissa sitten korkeimmissa, ei oo kyllä tommosia hökkeleitä enää. Ei mennyt ihan putkeen meidän kiipeily. Luultiin, että huiputettiin äsken tää yksi vuori tässä, mutta se olikin vaan pienempi nyppylä. Sitten meidän piti tulla tällaista Via Ferrata-reittiä ilman valjaita alas. Hanskat on onneksi. Mutta meillä on vielä pitkä matka. Pitää mennä alaspäin nyt palan matkaa. Ja tuolla on meidän huippu. Tuolla. Sinne on varmaan joku, oisko 1,5 kilsa. Ja nousuu aika paljon. Yep. Vähän on vielä tekemistä. Oh. Sitten onkin vielä 5 kilsaa alas. Tommonen pieni risti. No joo. Joku tuon. Tuolla pikkusen näkyy sitä mökkiä, minkä kautta me käveltiin tänne. Oli tässäkin vielä matkaa, tultiin eka alas ja sitten noustiin taas ylös. Hirveitä kivikkoa. Mutta on vörtti.
Hauska katsoa noita, kun autoja menee tuolla tiellä. Tuommoista serpenttiinitietä. A few moments later. Muutama päivä majoituksessa vähän palautumassa ja sitten vähän pyykataan vaatteita, niin on sitten loppureissun ajaksi. Tää on 4. koneellinen. 4. koneellinen menee ja tämmönen pikku kämppä meillä täällä. Ihan kiva. Mukavia noja majatalon pitäjät kyllä. Ne asuu tossa sitten ihan alimmassa kerroksessa. Ei oo ollut haittaa heistä. Näköalat tosiaan on aika kivat. Kivat täältä. Toki vähän pilvistä on nyt, niin vuorimaisemat kuitenkin. Huomenta vaan täältä Bellunosta. Niin se taisi olla. Joo, oli. Nyt ollaan pari päivää nollattu aivoja ja syöty hyvin ja levätty, niin nyt jaksaa taas mennä haikkaamaan. Niin tarkoitus olisi tästä palamatkan päähän ajalla, ei hirveän pitkä ollut, niin mennään yksi Via Ferrata kiipeileen. Oli semmonen keskivaikea kautta vaikea, että saa nähdä mitä meillä tulee vastaan. Mut se pitäisi olla lyhyt. Se ei kerro mitään. Ei niin. Mutta semmonen ja sitten lähdetäänkin takas Dolomiteille. Sitten mennään. Ferrata della Memoria. Niin tässä on niinkö laitettu, että osa on niin vähän vaikeampaa ja sitten on helppojakin. Ja helpompiakin osuuksia.
Oi että pystyi suoraan kallioseinämään täällä kiipeillään. Täällä ollaan korkealla. Hauska, kun toi kaupunki näkyy tuolla, mikä me ohitettiin, kun me ajettiin tänne päin. Ei näy enää puroakaan, ollaan niin korkealla. Niin hiukan näkyy ehkä tuolla alhaalla. Tuossa on joku pato tuolla. Kyllä on komea keli. Komea keli. Hellettä. Oi että. Pitäisikö jatkaa? Joo. Vieraskirja. Täällä on käynyt jonkin sortin tragedia. Joskus aikanaan toi mies on vissiin kuollut, mikä täällä on. Kuvakin hänestä. Tää lukee haikin jälkeen lisää, että mikä on homman nimi. Onko pudonnut alas sitten? Ihan näppärä pönttö, niin ei kastu. Siinä odottaa seuraavaa. Ei muuta kuin jatketaan. Ylöspäin. Joo, tikkaat on oikein laitettu palan matkaan. Vissiin niin vaikea kohta, ettei muuten pääsisi. Kelpaa tällaisissa maisemissa kokkailla. Kyllä. Saatiin kaveri. Puhuuko suomea? Kato, se on tossa. Hei, älä sitä lusikkaa vie. Niin. On kesy. Oo. On niin kesy. Läheks pois? Lähti pois. Täällä Italiassa on selkeästi merkitty alueet, missä on maksulliset parkkiruudut. Sininen väri. Ihan näppärä mun mielestä. Tolleen aina kun katsellaan parkkipaikkaa, niin aina kun näkyy sinistä, niin tietää ainakin, että pitää maksaa. Valkoisia kun löytyy, niin sitten kävi tuuri. Sanotaanko näin? Mitäs meidän nyt touhattaa? Vois kohta lähteä vähän valmistautumaan. Syötiin tuossa äsken aika hyvää juustokakkua. Perkele kallista kakkua. Mutta hyvää oli. No hyvä.